Kyoturatti, moro. Mä oon pitkään visioinut, että miten minä haluaisin kertoa jonkinlaista minun EU- ja Eurooppa-visiostani. Ja sit mä muistin, että politiikkaahan lähdetään usein tunteiden kautta. Ja mikä parempi viennä tunteisiin eli sydämeen kuin ruoan kautta, kuten tiedämme. Joten tässäpä minun elintarvikemetaforiikkaan perustuva visioni siitä, mitä minä haluan, että EU minulle tarkoittaisi. Se on nimittäin eurooppalaisten unioni. Meillä on tässä esimerkiksi italialaista oliiviöljyä. On jopa kreikkalaisia oliiveja. Tosi huono idea oli näitä ostaa. Löysin bulgaarialaista viiniä, skottilaista olutta. Itse asiassa olisin varmaan voinut löytää hyvän valtaosan kaikista EU-maista, josta olisi löytynyt ihan juomakelpoista olutta. Meillä on puolalaisia lasagnettiaineksia ollut tässä laatikossa. Ja mä oon ostanut nämä kaikki varsin tietoisena, mistä ne tulee, ja varsin hymyssä suin. Eikä siinä ole mitään ongelmaa. Nähkääs, niin kyllä me tiedetään täällä näin Euroopassa, että monista muista näistä Euroopan maista tulee ihan hyviä elintarvikkeita näin muun lomassa. Eikä meillä ole mitään tunnontuskia niitä ostaa. Tietenkin paljon mitä halutaan ostaa kotimaisena, niin kuin aika lailla jokaisessa EU-maassa. Mutta ei se ongelma. Se on sellaista eurooppalaista erikoisuutta, paikallisia herkkuja, paikallisia juttuja, ne on kivoja. Mutta sitten kun tähän tulee se byrokratia, niin se ilmenee myöskin hyvin elintarvikkeista. Vaikka jos mulla ei olisi mitään ongelmaa ostaa espanjalaisia valkosipuleita, mitä tässä on. Paketissa ei kuitenkaan missään kohtaa lue, että ne on espanjalaisia valkosipuleita. Se nyt sattui vaan olen, että tämän firman edustaja oli haastateltu lehdessä ja siitä löytyi netistä artikkeli, jossa sen kehui, miten kiva on ostaa Espanjasta valkosipuleita. Mutta, koska meillä on hienot EU-pykälät, niin todetaan, että mitäs meidän tarvii tällaista alkuperämaata sanoa. Ja siinä on oikeastaan tämän byrokratian perusongelma. Tasapäistäminen. Halutaan, että meillä on vain yksi maa käytännössä. On se sitten liittovaltio tai tällainen nykyinen kovin jatkuvasti yhä tiivistyvä yhteisö, mutta siinä on se sama perusjuttu. Tasapäistetään, tehdään koko EU:sta samanlainen. Mä kysyn, miksi hitossa sitä sitten enää lähtee Espanjaan käymään, kun yhtä hyvin voi mennä Heinävedelle, kun se on ihan yksi ja sama paikka, saman näköinen. Siihen tämä byrokratia menee. Ja kas, mun mielestä Euroopan juttu on nimenomaan se, että meillä on erilaisia erikoisia maita, joilla on omat muun muassa gastronomiset kulttuurit, eikä nyt tietenkään pelkästään sitä. Me on vuosisatojen ajan haluttu vierailla toisissa Euroopan maissa. Me on haluttu maistella heidän ruokia, jutella heidän ihmisten kanssa, opetella heidän kieliä. Ja se on se eurooppalainen rikkaus, että meillä on niin paljon erilaista täällä, mutta kuitenkin tietynlainen yhteinen arvopohja siinä. Ei sitä ole rakentanut EU. Ei sitä ole rakentanut komiteallinen byrokraattia Brysselissä. Se on rakentanut aika ja ihmiset. Aika lailla eri juttu. Ja se on kuitenkin mahdollistanut sen nimenomaan erilaisuuden ja erikoisuuden, jota mun mielestä kannattaa suojella, eikä lähteä hyökkäämään sitä vastaan sillä lailla, kun nyt käydään. Mun visio siis on eurooppalaisten unioni. Se tarkoittaa sitä, että me edelleenkin meillä on erikoisia erilaisia maita, joissa ihmiset haluaa vierailla, joiden kanssa haluaa tehdä kauppaa, oli se elintarvikkeita tai jotain muuta. Ja en mä näe, että se on suuri tuho, jos meidän täytyy valuuttaa vaihtaa maasta toiseen mennessä. Etenkin muovirahan aikana, niin se on aika mitätön ongelma. Ei se tee mitään kylmän sodan tunnelmaa, jos passia pitää rajalla näyttää. Ei se vaan ole yksinkertaisesti ongelma, vaan vierailut maissa, johon täytyy passia näyttää, ja kyllä mä oon edelleenkin mieluusti niissä vierailut. Valuutanvaihdosta meillä on tuossa noin niin aika hyvä esimerkki ihan länsinaapurissa, eikä se matkailu ole tuntunut vähentävän. Eli pikkusen vähemmän jatkuvaa integroimista ja enemmän ihmisten välistä kanssakäyntiä. Ei byrokraattien, ei ministerien, vaan ihmisten. Se nimittäin tapahtuu aika luonnostaan. No se, mitä mä nyt oon kertonut, niin se ei kerro sanallakaan sitä, miten tarkkaan minä vaikka
äänestäisin tai kertoisin mielipiteen näin, että jos asia X sattuisi nyt tulemaan tähän pöydälle lähimpän 5 vuoden aikana. Ei se kerro. Mutta mä lähden siitä, että ensin pitää lyödä tällainen arvomaailma, aatemaailma pöydälle. Ja mun mielestä on kiva nähdä ja lukea eri ihmisten visioita siitä, mitä EU ja Eurooppa voisi olla. No, tässä on mun visioni. Eiköhän niitä mahdu vielä jokunen muu tällekin, tähänkin keskusteluareena. Toivon mukaan ainakin, sillä mä vähän kuvittelen ja todella paljon toivon, että tällaisia visioita nähdään halki Euroopan. Ja me voidaan aika hymyssä sun todeta, että okei, teillä näin, meillä näin, mutta kyllä me kavereita silti ollaan. Ja kovasti uskon, että näin ollaan. Kiitos.